koko, siis koko se yhteisö, koko Pori, joka kuulutaan, niin sitä ei voi isompaa kiitosta niin kuin antaa, että mitä mä haluaisin niin kuin kiittää. Ja mitä mä tämmöisenä vaikeana aikoina tietysti haluaisin niin kuin sanoa, varmasti paljon porilaisia kuuntelee tätä ja siellä on paljon yritysjohtajia, jotka kuuntelee tätä ja kaikki tietää, mikä on niin kuin tälläkin hetkellä, mikä on Porin Ässien niin kuin tärkeys siinä kaupungissa. Mä toivoisin, että on sitten pientä tai isompaa tai jollain tavalla, jos pystyy niin kuin helpottamaan niin kuin Ässien niin sanottua rahallista painetta ja tuskaa ja sitä, että Porissa pelataan lätkää ja et kaikilla on se niillä mummoillakin, jotka siellä kahvipöydässä istuu ja kertoo, että tai puhuu Porin Ässistä ja vaikka ei tiedä välttämättä koko pelistä mitään, että se on niin iso juttu siellä, niin mä toivoisin, että jos on minkäännäköisiä mahdollisuuksia, niin lähtisi siihen jollain tapaa mukaan niin kuin auttamaan jollain tavalla, että ettei mitään katastrofia pääse tapahtumaan ja plus se, että se oli jo mun mielestä hienoa, että kun on loppupeli, niin jos käsityksen mukaan, niin eivät halua välttämättä niitä lippurahoja, iso osa ei halua niitä takaisin ja on ostettu jo uusia kausikortteja, niin tuommoinen on, no, on isoja juttuja, että välttämättä ne sijoitukset, niin mitä pystytään lahjoittamaan niin tässä kohtaa, kun edetään vaikeita aikoja, niin ne pienetkin summat, niin ne on kovia juttuja tuossa, että saadaan pyöritettyä tuommoista organisaatioporissa.